Tässä videossa käymme läpi, kuinka rekisteröidyt uuteen peda.net-palveluun. Ja aloitetaan oikeasta ylälaidasta, josta löytyy kohta sisäänkirjautuminen. Täällä on jo tunnukset valmiina, mutta mennäänkin vähän alemmas. Eli täältä löytyy kohta rekisteröi uusi tunnus, tunnus hukassa tai kirjaudu sisään. Tai alempana löytyy kohdat kirjautuminen toisen palvelun kautta. Esimerkiksi Windows Live ID:llä, Googlen tunnuksella, Facebookilla tai OpenSys-tunnuksella. Mutta tässä videossa aloitetaan kohdasta rekisteröi uusi tunnus. Eli tämmöinen kohta tulee ensimmäisenä, eli oma tilatunnuksen rekisteröinti. Ja huomatkaa, jos teette alle 15-vuotiaille, on suositeltavaa, että vanhemmilta kysytään lupa tämän tunnuksen tekemiseen. Aloitetaanpa siis. Eli ensimmäisenä pitää syöttää oma sähköposti, joka toimii, jonka jälkeen tulee viesti, olemme lähettäneet sähköpostien osoitteeseen, seuraa annettuja ohjeita. Sen jälkeen mennäänkin omaan sähköpostiin ja tulee tämän näköinen sähköposti, jossa lukee, eli uusi käyttäjätili on rekisteröity, jatka tilin aktivointia. Sinne tulee myös osoitteet ja väliaikaiset tunnukset. Ensimmäisenä, mitä sinun pitää tehdä, on kopioida tunnus sekä salasana täältä näin, jonka jälkeen kirjaudumme sisään, jonka jälkeen tulee peda.netin palvelun käyttöehdot, ja kaikkihan nämä lukee aina rivi riviltä. Päästään alas asti, jossa on kohta hyväksyn käyttöehdot. Sen jälkeen uusi käyttäjätunnus. Eli tämä on tunnus, jolla kirjaudut sisälle. Eli pistetään vaikka tuohon tyyliin, eli sinun oma etunimi, piste sukunimi. Tämä nyt on testimuodossa, niin laitamme kakkosen perään. Sen jälkeen oma salasana kahteen kertaan. Sen jälkeen julkinen etu- ja sukunimi. Noin. Ja ihan alimpaan kohtaan laitamme kohdan oma sähköposti. Sen jälkeen aktivoidaan tunnus, jonka jälkeen ollaankin jo omalla sivulla. Lyhyesti käytynä, mitä tällä sivulla on. Tässä kohdalla oikeassa laidassa löytyy oma profiilin kuva. Vasemmasta laidasta löytyy oma profiili, omat tiedot, asetukset, yhteydet ja oppimispäiväkirja. Täällä on paljon ja paljon enemmän, mutta tässä videossa vielä loppuun käymme kohdan omat tiedot ja asetukset. Täältä kannattaa käydä tarkistamassa, että omia tietoja löytyy tarpeeksi, jos oma salasana hukkuu. Tai joudutaan nollaamaan. Kuten näette, täällä on sähköpostiosoitteet valmiina. Ja ulkoiset todennuspalvelut voi lisätä jälkikäteen, niin jos et muista esimerkiksi omaa tunnustasi, niin pystyt kirjautumaan myös ulkoisen todennuspalvelun avulla. Ja takaisin aina pääsee täältä vasemmasta ylälaidasta. Siinäpä lyhykäisyydessään, kuinka rekisteröidytään peda.net-palveluun.